takaisin Savitaipaleelle tulin. On aika, miten mä sanoisin, talvikelit, liukasta. Tuolla oli Kourulassa kaksi autoa penkalla, kevyesti vaan. Nämä päätiethän on sulat, mutta ihan siinä sitten kadut heti, pienemmät kadut, niin ne oli kyllä melkoista luistirataa. Meikä teki päätöksen, mulla on nyt Michelinin nastat tuolla alla tarvikevanteilla. Taitaa olla ihan halvimmat mahdolliset Euromasterin tarvikevanteet. Ja mä sanon suoraan, että ne on huonot monellakin tapaa. Mä oon oikeastaan saanut tässä just enemmän tietoa, että vanteet vaikuttaa aika paljon moneen ominaisuuteen autossa. Mutta ei siitä nyt sen enempiä. Mä nyt kokeilen vielä kitkojakin, joihin mä oon oppinut. Mullahan on 3 tai 4 viimeisessä autossa ollut kitkat ja ei mulla sen kummempia ongelmia niiden kanssa ole ollut, ei ollenkaan. Ja se, että nyt mä vaihdan takaisin ainakin toistaiseksi kitkoihin, niin johtuu siitä, että viime viikolla luin ison Trafin tilaston, jossa kerrottiin yksinkertaisesti siitä, että kitkoilla ei Suomessa ainakaan sen enemmän mitään onnettomuuksia satu kuin nastoillakaan, vaikka suhteutettaisiin käyttäjämääriä. Eli ihan samoissa mennään. Kitkoilla ihmiset osaa pääkallokeleillä vähän enemmän tietysti ennakoida. Ja samalla mulla tulee sitten kunnon alkuperäisvanteet, hieno juttu. Toivottavasti mahdollisimman pian. Menen sitten katsomaan tuonne Savitaipaleelle, että miten luonto ja kulttuuri yhdistyvät ja siitä tulee sitten eläväinen Savitaipale. Tossakin mainostetaan Geopark, Saimaan Geoparkkia. Sehän on ihan järjetöntä. Herkille alueelle halutaan lisää ihmisiä, kun pitäisi juuri päinvastoin. Mitäs meikäläiselle tyypillistä sanoisi tähän loppuun? Mä voisin sanoa vaikka sen, että kunta-aikaa laittaa lisää valoja keskustaa tämmöisiä jouluvalovalaistustyyppisiä pieniä LED-valoja puihin ja puskiin. Onhan sekin kiva. Mutta mitäs kunta aikoo tehdä esimerkiksi sille sen uutisen suhteen, joka oli Länsi-Saimaassa nyt viikonloppuna, se, että ei ne näkösyvyysmittaukset hyvää kerro kuolimosta. No mä voin kertoa teille, mitä kunta ajattelee. Ei yhtään mitään.